siis siellä oli vähän kaikenlaista. Oli myös eläimille kaikkia, niin kuin vaikka hammasta hanaa tai tällaista. Mutta totesin, että täällä oli tosi halpoja luonnon kosmetiikkatuotteita ja kaikenlaista itse asiassa. Mutta oli tosiaan reilusti halvempaa ainakin jotkut tuotteet. Toki siellä oli nyt jotain kesäalennuksia ja outletteja sun muita, että en tiedä miten normaalisti on, mutta näytäpä teille mitä minä tällä kertaa ostin kokeiluun. Mulla on tällainen hieno katana. Katana kirje kuori avaaja. Eli paketin avaaja tästä se. Paitsi, että en mä sitä tarvitsekaan, koska tuossa on tollainen jutska. Ei tällä kertaa katanoida. Sepäs aukesi hassusti. Tälleen. Yes. Moisturizer.
se vähän niinku solmia kyllä. Eikö se ole vaan mun nenässä? Mutta tällainen Ultra Purifying Mud Mask. Mulla ei ollut pitkään aikaan mitään tällaista mutanaamiota tai savinaaviota tai naaviota. Niin ajattelin ottaa tähän viikkorutiiniin taas, jos kerran viikossa käyttäisin Clear Spores and Revitalizes. Miten kääntyykään. Puhdistava Detox Ultra Mutanaamio sopii väsyneelle, himmeälle ja ongelmaiholle. Puhdistaa ihon ja tekee siitä raikkaan ja mattopintaisen. Rikastettu valkoisella savella, joka sitoo ja poistaa epäpuhtauksia, imee ylimääräiset öljyt, puhdistaa ihohuokoset sekä minimoi näppylöiden esiintymisen ja tekee ihosta nuorekkaamman ja heikovamman. Levitä puhtaalle iholle, anna vaikuttaa 5-10 minuuttia, huutele huolisesti. Käytä kerran viikossa. Oliko tää Latviasta vai Liettuasta? Latviasta, joo. Tämmöinen pöteli. Mä oon tästä Madarasta kuullut muistaakseni Naakkavallas, eli semmoisessa podcastissa. Samaa sarjaa, mutta samaa merkkiä. Madaran Agne-sarjan tämmönen spot roll on salicylic acid juniper stem cells. Juniper. Mä oon käyttänyt sitä Pure and Carein jotakin roll on justiin finnien päälle, näppylöitten päälle. Se ei ole kyllä tehnyt yhtään mitään, valitettavasti. Onpas tämä nätti purkki. Lasinen oikein. Mä tämän tiputan ja menee säpäleksi sitten saman tien. Get the spots under control. We'll see. Naputtelusta oikein ihmiset
suoraan epäpuhtauksille. Rakennetta lisäävä suihke, joka antaa hiukan.
tästä kans luin tuolta Korkkipäivä Sannilta hyvää hyviä juttuja, eli Mossan SPF 30. Tää oli niin kun mun mielestä sellainen vähän sävyttävä, eli antaisi vähän väriä kans iholle, aurinkovoide kasvoille SPF 30. Tämä kuusitumukseltaan kevyt aurinkovoide takaa ikääntymismuutoksilta suojaavan laajan kirjan UVA ja UVB suojan 365 päivää vuodessa. Runsaasti omega-rasvahappoja sisältävä tyrnimalja kosteuttaa ihoa samalla, kun vadelman vitamiinit neutralisoivat ympäristön stressitekijöitä. Levitä iholle päivittäisen kosteusvoiteen jälkeen. Joo. Ei tässä nyt ollut kyllä mitään, että tämä sävyttäisi. Mutta näin mä oletin. Mutta jos ei, niin ei haittaa. Tulee silti käyttöön. Ja mä haluaisin kyllä ruveta käyttää aurinkovoidetta ihan silleen melkein vuoden ympäri. Ei nyt ehkä ihan pimeämpänä aikana tarvitse, mutta melkein, niin tää voisi olla ihan hyvä ehkä siihen. We'll see. No joo. On tää kyllä vähän tälle ihon väristä. Kyllä mä luulen, että tässä vähän on sävyä. Tai sit mä vaan jotenkin niinku hyppään sen yli näistä kirjoituksista ja sit kun mä eritoin on silleen it's right there. Tämäkin oli Latviasta. Eikö, oliko tää Madarakin? Joo. Latviasta. Silottaa ryppyjä ja juonteita.
asiaa, joten kiiruudetaan eteenpäin. Tämä oli ainakin Outletista. Sitä yhtään tuossa. Mä en nyt kyllä näe. Kyllä mä niinku tällä lailla näen, kun mä katson omilla silmilläni, mutta en tosta. Tosta.
sitten hän sai ilmaiseksi. Kaikkiin tilauksiin ei ollut mitään, että paljonko ostaa. Mulla näitä ollutkin, mutta ei tätä energyä. Mulla on muistaakseni relax ja focus eekä. Ja ne on kyllä ihan, on kyllä aina välissä niitä käytellyt. Tää on siis tällainen nuhkutettava juttu. Aromastic. Aromastic virkistävä tuoksu energisoimaan päivää. Jos tää toimii, niin tää on kyllä aika jees kyllä. Käytä missä ja milloin vain riittää. Jopa 6 kuukaudeksi. Ne on kyllä ollut tosi. Silleen 2 vuotta ne aromastikit ja kyllä niissä edelleenkin on niin kuin tuoksua. En mä niitä nyt todellakaan mitenkään joka päivä ole käyttänyt. En välttämättä edes joka viikko, mutta sitten voi tulla sellaisia aikoja, että mä käytän monenkin päivänä perkanaan. Mut näistä tosiaan menee näköjään elokuussa päiväys, niin sen takia antavat näitä sitten pois. Sitten viimeinen tuote. Vähän erilainen. Eipäs olekaan, valehtelin 2000 vielä. No otetaan tämä nyt ensiksi. Eli tämmönen hampaitten valkaisu jutsku. Mua on ruvennut tässä häiritsemään ihan hirveästi, kun mulla on niinkun nää 2 hammasta on niinku paljon keltaisemmat kuin muut hampaat. Mä en oikein tiedä, miten mä juon kahvia tai teetä tai miksi. Miksi vain ne hampaat on kellertävämmät. Kyllä ei tarvitsisi oikeasti ajatella, eikä se mua nyt silleen kuollakseni häiritse, mutta no sen verran kuitenkin, että haluan testata tällaista. En ole ikinä käyttänyt mitään valkaisujutskuja. Olen vähän ollut tai niin kuin, siis no hammastahanat on voinut joskus olla sellaisia whitening, bla bla bla. Mutta joo, ei, kylläpäs, oh, säikähdin ihan itsekin. On mulla ollut tätä sitä sellaista ja on edelleenkin sitä sellaista, sellaista mustaa pulveria, siis se on jotakin hiiltä, millä voi siis niin kun sitä vaan laittaa hammasharjaa ja sit pestään, niin sen pitäisi valkaista hampaita, mutta se on niin sotkuista ja siis sitä hiiltä jää niin kun tänne ikeniin ja niin kun siinä on jotenkin, se on tosi työlästä, eikä se kyllä ole, mä sitä jotakin niin kun kuurina vetänyt, pessyt hampaat, sillä en mä sitä syönyt ole. Eikä mä kyllä ole huomannut mitään eroa, mutta sitä mulla kyllä on edelleen tuolla tosi paljon. Muistinpas yhtäkkiä. Mutta tää oli nyt joku Eye White Instant Teeth Whitening Superior Whitening Kit. Tää oli joku, että pidetään niinku suussa sillä 20 minuuttia, kohan taisi olla. Tuote, jolla on voimakas valkaisuteho ja joka sisältää hampaita vahvistavia kalsiummikroelimiä. Jaksoni tuli.
ehkä on joku logiikkakin, mutta en ole sellaista kuullut tiimaa silleen. Mitä päälle puolen tunnin.